Mun sisko oli mulle kaikki kaikessa. Kun me oltiin yhdessä, tuntui, että me oltaisiin oltu voittamattomia. Muistan, kun me leikittiin pienenä, juostin sadettajien alla alasti. Muistan omenapuut meidän pihalla ja meidän rakkaan hiekkalaatikon. Sellaisena mä sut muistan, iloisena ja elävänä, mun pikkusiskona. Muistan myös, miten mä epäonnistuin. En löytänyt sua ajoissa, en tajunnut, miten huono olo sulla oli. Mun olisi pitänyt tietää, että et sä turhaan katoa. Siitä mä oon pahoillani. Sä et ansainnut sitä, mitä sulle tapahtuu. Tänään mä haluan kunnioittaa mun siskon muistoa. Sen se on vähintään ansainnut. Vaikka teitä ei oo tänään täällä paljon, mä tiedän, että mun sisko oli monille rakas. Muistakaa sitä sellaisena, kuin se oikeasti oli. Myötätuntoisena, fiksuna naisena. Sisko, mä rakastan sua. Kiitos, että olitte täällä tänään. Täällä on vielä kakkuja ja kahvia niille, jotka haluaa. Et sä kahville? Mä oon tosi pahoillani, mä en millään ehdi. Kui? No, siis tää on oikeesti tärkeetä mulle. Mä luulen, että tää on tärkeet sulle. Tää on mulle tosi tärkeet. Mä oon vaan kerännyt sopia menoja. Oot sä taas menossa jonnekin Tinder-treffeille? Mä oon ihan oikeesti, mä oon kertonut sulle, että se äijä voi olla niinku ihan mitä... Kiitos, että kävit. Oli tosi kaunis tilaisuus. Kiitos. Mulla on oikeesti ihan tajuttoman rankkaa. Niinku lehdet painostaa mua antaa jutun. Ja mä en tiedä, mitä mä sanon niille. Mun mielestä sun kyllä kannattaisi oikeesti tehdä edes yksi haastattelu. Siis se vois oikeesti auttaa, se vois antaa niitä tuntomerkkejä, ihmiset saattais oikeesti uskoa sua. Ei sillä ole mitään väliä, uskooks ne mua. Koska mä tiedän, mikä on totta, mä tiedän, miten juttu meni. Ei sillä ole mitään väliä. Ihan sama, mun pitää mennä. Suit yourself. Ihan mitään vaan. Kyllä tämä enemmän näyttää kääretorhulta kuin kakulta. Mut kiva nähdä pitkästä aikaa. Eikö se niin ole, että meidän suku näkee vain häissä ja hautajaisissa? Jääkö mun laukku tänne? Joo, se on tänne olla. Onks kaikki ok? Juu, mä siivoilen. Okei. Haloo? Ei... No... Vartti on ehkä just ainoa, mihin mulla on aikaa.
Joo. Ja ainoa mihin mä suostun. Joo. Joo, selvä. Mä ajan nyt. Joo. Moi. Moro! Voinko mä auttaa sua jotenkin? Mitä sä teet täällä? Mä asun täällä. Sun pitää lähteä täältä. Täällä on hullu mies. Mitä lähteä täältä? Mitä sä nyt kääntyis ympäri ja ite lähtisit? Mä oon poliisi. Okei. Okay. Me just ostettiin tää kämppä tyttöystävän kanssa. Ei me olla lähes mihinkään. Eikä täällä ole yhtään ketään muuta. Mä oon... Anteeks häiri. Se on fine. Voitaisko me vaihtaa numeroita? Jos sä näet jotain erikoista, niin sä voisit ilmoittaa. Mä näen, että miksi ei. Joo, nopeasti. Aha. Jep. Joo, hyvä. Muista ilmoittaa mulle, jos sä näet mitään omituista. Erityisesti miestä pellenaamarissa. Ja pellenaamari. Okei. Okay. Olta! Joo. Kävikö tässä just joku? Kyllä tässä joku kävi, mutta... Kuka? Väittilossa kyttä. Ei sen enempää. Mut mitä se halus? Käski varoittaa vitun pelleä. Mm-hmm. Mitä pelleä? Niinku niissä YouTube-videoissa, minkä mä näytin sulle eilen. Just se. Halo? Moi. Mä kävin Jaskan talolla. Ja... Mitä? Kävit siellä. Et sä voi mennä ilman lupaa. Sinne on muuttanut pariskunta. Ne on vaarassa siellä. Ne tarvii ympäri vuorokautta valvonnan. Sä et ole enää
töissä täällä. Anna meidän hoitaa tutkinta. Teidän on pakko tehdä jotain. Me tehdään kaikki, mitä me voidaan. Että te teet tarpeeksi, mun sisko. Mä ymmärrän, että sä olet huolissa sun siskon katoamisesta, mutta sä et voi sotkeutua tähän juttuun enää. Tai sua uhkaa irti sanominen. Mä olen pahoillani. Mutta tämä on se todellisuus. Moi moi! On syksy, mutta metsä kuhisee yhä elämää. Metsän kuningas seisoo ylväänä ja varjostaa ympäristöään. Kuusi, tuo paksukaarnainen jättiläinen. Suomessa metsäkuusi voi kasvaa jopa 45 metrin korkuiseksi ja elää 400 vuotta. Mulla on koko ajan semmonen olo, ihan niinku joku seuraisi meitä. Mulla keskellä ei mitään, ei täällä ketään oo. Kuusen lehdet ovat neulasmaisia ja teräväkärkisiä. Joutuuko tää sit naiset, joka täällä kävi tänään? No kun en mä tiiä, siis tossa oli joku musta auto, joka meni tästä ohi varmaan 2 kertaa. Se voi olla ihan kuka vaan, että sille mitään tekemistä tämän koko homman. No Jänisemo jättää poikueen pesään ja lähtee... Mikä toi oli? ...itselleen ravintoa, lähinnä mustikoita ja muita varpuksia. No vaan varmaan putket, ei se enempää. Ei meillä ole putkia, ei meillä olisi juoksevaa vettä. Niin, no totta. Jänikset ovat sen mieliruokaa. Se kuuntelee tarkkaan... No, voitko mennä katsomaan? ...ääniä ja hiipii uhkaavasti kohti... Kai mä menen. ...pesäpaikkaa, jonka suojissa vaarasta tietämättömät poikaset värjyttelevät. Pian kettu ähkää poikaset ja juhla-ateria on katettu. Ketulla on maha täynnä, ja jänisemoa kohtaan makaaberi näky. Etä kyllä mitään näe. Neljästä poikasesta vain 2 on päässyt ketulta karkuun. Vain noin 5 kaikista syksyllä syntyneistä jänispoikasista selviää kevääseen saakka. Missä sä kulta kävit? Yeah.
Kuka sä oot? Mitä sä teet täällä? Mitä me sinun lopeta? Kulta! Lopeta! Tää on vittu mun koti. Sun ei pitäis olla täällä, Kelle sä oot pöydän kattonu? Asuuks täällä joku sun se kanssa? Se ei petäks sä mua? Vittu kuuluu sulle. Täältä on mun koti! Hei, rauhoitu! Jos et tee mitään tyhmää, niin mä en satuta sua. Missä mun tyttöystävä on?
Saatana, ala huuta mua. Älä satuta mua. En mä halua kenenkään mitään pahaa. Mä haluan nähdä mun prinsessa. Tossa sun ruokaa. Syö! Miks toi sun puhelin? Ei oo. Ei. Kuka sulle soittaa? En mä tiiä. Pistä semmonen puhelimme takas. Jos on jotain tärkeetä. Miten mä syön ton? Miksi sä istut mun nojatuolissa? Mun koti? Mun nojatuoli? Missä sä oot ollut? Miksi sä lähit? Miksi hän oikeesti muista, mitä meidän välillä on tapahtunut? Älä ärsytä mua. Miksi sä edes tulit takas? Vaikka sun suunnitelma toiminut kenenkään muu äijän kanssa? No eipä sullakaan kovin vahvasti mene, kun sulla on joku äijä tuolla pihalla ja sidottuna, jota sä käyt syöttämässä. Vai alatko sä kiintyä siihen? Joo. Kiitos vielä kerran, että suostuit tähän haastatteluun. Oletko valmis? Otin sulle vettä. Kiitos. Aloitetaan nyt sitten, niin päästään poiskin joskus. No kertoisiko ensin omin sanoin, että mitä siellä mökillä tapahtui sen viikonlopun aikana? No, Jaska haki mut kotota. Me ajettiin mökillä. Me katsottiin leffaa ja meillä oli tosi kivaa. Jatka vaan. No, seuraavana päivänä se alkoi käyttäytyä vähän omituisesti. Millä tavalla? Se oli jotenkin poissa oleva, niin omissa maailmoissaan. Mutta ei mitenkään hälyttävällä tavalla? Ei. Seuraavana päivänä mä en edes nähnyt Jaskaa ennen kuin se oli veitsen kanssa mun perässä. Okei, okay. Mä oon kuullut tällaisesta pellenaamarista, niin voitko kertoa jotain siitä? Sillä oli aina sellainen pellenaamari, kun se jahtas mua. Selvä. No, soititko poliisille? En. Mä kutsuin mun pomon paikalle. No, kerroitko sä, missä tilanteessa sä oot potentiaalisessa kuolemanvaarassa? En mä ehtinyt. Jaska oli siinä vaiheessa mun perässä. Sun pomosi on arvostettu poliisipäällikkö. Ja hänen katoamisensa on suuri tragedia. Hänet murhattiin. No, mitä mieltä sä oot siitä, että
sua pidetään vastuullisena tai jopa syyllisenä sun siskon ja tämän poliisipäällikön katoamiseen? Yksi sama sairas mies murhasi heidät molemmat kylmäverisesti. Mies, josta ei ole mitään todisteita. Mä tiedän, mitä tapahtui. Joo, tää on tosi hyvä. Käännä vähän päätä ylöspäin. Saataisinko tuota arpea vähän paremmin näkyviin? Joo, tää on tosi hyvä. Joo. Pystyisit sä näyttää vähän kärsivämmältä? Joo, tästä tulee oikein hyvä. Jes, se oli siinä. Kiitos. Nämä on tosi rankkoja juttuja, mutta mä uskon kyllä, että totuus tulee ilmi ja syyllinen löydetään. Toivotaan. Pärjäälle. Kiitos. Moi. Moi. No, mitäs?
Ei tässä. Mitä sä oot ilmeisesti asettunut taloksi? No, on tässä pari kuukautta ollut aikaakin. Okei. Haluaisitko kahvia? Joo, voisin ottaa. Oletko lukenut lehtiä? Kun. Mitäs? Tässä on susta ikisu juttu. Oh. Väsyneen näköinen nainen astuu sisään ja rojahtaa huokaisten vastapäiseen tuoliin. Hän on nainen, joka omien sanojensa mukaan selviytyy mystisen naamiomiehen kynsistä. Tapahtumista on useita teorioita, joista villeimmät syyttävät haastateltavaa tämän oman siskon sekä poliisipäällikön murhista. Virallisesti kumpikin on todettu kadonneeksi, eikä tapahtumista ole selvyyttä. Nainen pakeni poliisipäällikön autolla ja hälytti talolle apua, mutta mitään ei löytynyt. Poliisipäällikkö, jonka ex-poliisi kertoo naamiomiehen murhanneen. Tässä puuttuu kaikki fakta. Kai sä uskot mua? Tietysti. Tässä on tää mökki. Jos musta ei kuulu mitään, niin se on tullut ja hakenut mut ja vienyt mut tonne. Mä lähetän sulle koordinaatit. Mitä kerrot Essassa? Lähtee. Kui? Mun hommi. Siis mikä sun tuli? Mä voin olla yksi. No. Nähdään taas. Halo? Mikä helvetti tää lehtijuttu on? Mulle soitteli joku toimittaja, mutta että sun takia? Sulla ei todellakaan ole lupa mennä julkisesti möläyttelemään mitään totuuksia, kun mitään ei ole varmistettu. Mun sisko on kuollut. Se ei ole varmaa. Mikään ei ole varmaa. On. Mä joudun harkitsemaan uudelleen sun työsuhteen voimassaoloa. Moi, Jasko. Häh? Mä tiedän, että sä käytät Tinderiä. Oli tavallinen, marraskuinen perjantai. Tietämättä tulevasta, nainen astui mustaan Alfa Romeoon. Ja tätä kohtalokasta liikettä seuraavat tapahtumat puhuttaisivat pian koko Suomea. Jaska haki minut kotoani ja ajoimme mökillä. Katsoimme elokuvaa ja meillä oli tosi kivaa. Nainen ei osannut aavistaa, että Jaska oli punonnut hirvittävän juonen tämän päänmenoksi. Seuraavana päivänä Jaska alkoi käyttäytyä omituisesti. Hän oli omissa maailmoissaan. Naisen hälytyskellot eivät kuitenkaan soineet. Se oli virhe.
Sitä seuraavana päivänä en edes nähnyt Jaskaa, ennen kuin hän oli pellenaamari päässään veitsen kanssa perässäni. Se oli hirveää, pelkäsin kuollakseni. Onko sulla vieläkin se pellenaamari? Apua! Ole nyt vittu hiljaa! Sun puhelin soi koko vitun ajan! Mm-hmm. Kuka sulle soittaa? En mä tiedä. Mitä siinä lukee? Miten ootte asettuneet taloksi, toivoo äiti? Älä tuu mun mutsii tähän! Vittu! Kuka sulle soittaa? En mä tiedä. Ei se lue mitään. Puhelinmyyjät. Tässä voi olla se muija, joka täällä kävi. Veitti olevansa poliisi. Sanoi, että täällä on jotain vaarallista tai jotain. Sanoi sitä miehestä, joka... Onko se nuori, punaiset hiukset? Ei oo punaiset. Se on se! Apua! Thank you.
Moi. Mitä sä teet? Älä herätä häntä. Vittu, sä oot sairas. Ei! Lopeta! Numeroon ei juuri nyt saada yhteyttä. Numeroon ei juuri nyt saada. Numeroon ei juuri nyt. Thank you.
pääjutussa? Oot sä vitun tyhmä. Mitä mä teen? Käytä sitä äijää, joka on tullut vajassa. Se vitun ämmä on tulos tänne ja sä hoidat se helvettiin täältä tai te molemmat kuolette. Mitäs mun tyttöystävä? Mitä siitä? Voinko mä nähdä se? Okei, joo. Ulos vauhti! No. Liiku! Mene! Istu siinä! Äläkä saatana kuse tätä! Moi. Mitäs tää? Mitä nimitä mä täällä? Mä olen yrittänyt soittaa sulle ja laittaa viestiä ja niinku... Mun kännykkä hajosi ja... Mitä sun naamalle on käynyt? Miten meinaat? Se on ihan paskana. mä kaaduin vaan portaista aiemmin, et ei se oo se enempää. Missä sun tyttöystävä on? Se on lenkillä tuolla jossain. Se käy usein. Mitä nää kysymykset on? Täällä ei oo mitään epäilyttäviä tyyppejä näkynyt. Eipä. Me ollaan ihan kahdestaan. Mitä sä just katsoit? En mitään. Siis mikä sun ongelma on? Et sä voi vaan tolleen tulla tänne näin. Mulla olisi hirveesti duunia tässä. Nyt olisi niinku aika lähteä. Niin. Oletko nyt varma, että kaikki on niinku hyvin? Joo. Kaikki on hyvin. Morjes. Ylös. Liiku. Miten se on mun tyttöystävä? Okei. Mene! Ammu!
Mitä sä haluut? Voitko päästä sisälle? No. Eikö mä tulla sitä? Sä et ole vastannut puhelimeen. Mulla on vähän parempaakin tekemistä. Mä oon oikeesti tosi huolissani susta. Kyllä tää hullu pärjää. Mitä? Mä oon nähnyt ne viestit. Mä tiedän mitä sä ajattelet musta. En mä... Älä jauha paskaa! Mä luulen, että sä oot ainoa ihminen, joka uskoo mua. Mä uskon sua. Älä vittu viitti! Voit sä lopettaa? Painu vittu! Mä en tarvi sua mun elämää! Jumalauta! Pitääkö sitä vitun röökiä polttaa ruokapöydässä? Löysit mun vauvat. Eikö se ole kaunis? Mitä vittua? Haluaisitko sä vauvoja? Joko sä teet mulle lapsen tai mä vittu tapaan sut. Vitun huora! Mitä sä sanoit? Vittun huono! Lopeta! Ihan oikeesti tää ei ole sun koti, painu pittuun! Mä en oo menossa mihinkään! Jos tää ei onnistu sun kanssa, niin sit mä vittu etin jonkun, joka kanssa onnistuu! Siinä ei oo mitään uutta. Haista vittu! Et sä miettinyt, jos vika onkin sussa? Ei ole! Tiedot, niin kuin, että mikä on miten hokema tai jotain tai jotain. Siellä on tarkat tiedot, mitä ne juo ja kaikkea. Niin. More kung fu. We want kung fu! We want kung fu. No, siis,
No mä katsoin Pulsupediastakin, niin sielläkin oli sanottu, että... No semmonen on olemassa! Pulsupedia? Juu, juu, siellä on kaikki Suomen pulsut. Okay. Vanha sanomassa on kuitenkin kuopatapas. Oliko se tuota opinnan näköinen vai oliko sillä lemmikkinapi? Tää sivusta ei kerro. Mitä sä teet täällä? Vitun ämmä! Helvetti. Hei, hoitakaa ku ambulanssi. Mitä siellä kävi? Tätä on nyt vittu kotiin! Päästä irti! Sä tuut kotiin! Jätä tuon murran rauhaan! Vittu, puutu mun asioihin! Perkele! Vaihtanut! Sä vitu tyhmä! Hei!
Haloo? Mulla on asia. Kello on 2 yöllä. Tää on tärkeetä. No mitä? Onks Jaskassa selvinnyt mitään uutta? Kyllä sä tiedät, etten mä vois sulle mitään kertoa. Kerro, mä pyydän. Voisit sä lopettaa ton hulluilun? Ai niin. Nyt kun sä kerran soitat kello 2 yöllä, niin me halutaan sut kuulusteluun. Perjantai kello 12. Epäilettekö te mua jostain? En mä tiedä vielä. Mä ottaa se jotenkin. Miksi sä oot täällä? Me ollaan oltu ihan kaistaa täällä. Tosi outo täällä. Siis täällä ei ole ketään muuta käynyt. Ketään muuta ei ole käynyt ja sä vaan niinku istut tolleen. Täällä on ketään ihmisiä tyyppejä. Niinku mitään ei ole. Kuuleks ollenkaan? 2 viikkoa. Mistä sä tulit? Siis ihan oikeesti. Siis kun täällä ei ole ketään muuta näkyy. Sä yhtäkkiä voi tutsailla tänne. Mikä kyttä? Oikeesti. Onko sä nähnyt ketään täällä? Et sä kyttä nähnytkään. Kato sua. Sitä mä meinasin. Mitään ei oo tapaa. Kato ittees. Nääks sitä ketään muita? Täällä on ihan hiljast. Ei ketään näkynyt. Mekko, kaikki. Tuolla on autoikin. Me tultiin tänne kävelle. Voitais käydä kävelyllä tänään? Mä voisin näyttää sulle ihan tosi kivan paikan. Minkä? Sen, missä mä hakkasin sun siskon pään vasaralla! Mulla on oltu kahdestaan.
hiljaa. Vittu hiljaa! Nyt sä sit pääsit. Mä oon täällä talolla. Jaska on täällä. Sä oot siis mitä? Jaska on täällä. Siis oot sä nyt ihan varma? Olen, sen auto on täällä. Mitä sä mulle soitat? Soita poliisille. Vois soittaa poliiseita, ne luulee valmiiksi, että mä oon hullu. No, mitä mä muka voin tehdä? Näet sä Jaskan? No, en, mut sen auto on täällä. Tuutko sinne? No et todellakaan tuu.
Mä ajattelin, että sä tiedät, että missä mä oon. Mä tuun sinne. Älä... Thank you.
Mene pois! Mene pois! Ah.
auta. Thank you.